Paasia eteenpäin. Poppo vapaana Paas sieltä ja viittää Janssoni kuikoista. Hyvin purkaa prässin sinne. Gutierrez jalkapohja syötöllä. Erittäin fiksu ratkaisu ja vaatii myös nelikon liikkumista fiksusti. Sergei Korsunov ja hyökkäyksen rakentelu häiriintyy ja nyt joutuu kyllä siinä Nikkolaitinen ja kenttäpelaajat. Katsotaan tämä tilanne, saako Tero Itälä laukausta? Saa! Korsunov. Mikko Kytela. Puppuliikkeen siinä Korsunov ja sitten keittää sen hyvin pelattavaksi Mikko Kytela ja pallo. Korsunov ampuu pallon maan. 32. Täysin harkintaan, kuinka kovaa mennään tilanteisiin. Kova on prässi ja pakottaa laittamaan Juhamatti Savolaiselle. Nyt on Jere Itälä hyvin vapaana. Saako pelattua? Saa pelattua! Mutta Lassi Lintula pallossa nyt. Mikko Kytölä. Lassi, Sergei ja näin se menee. Jukka Kytölä. Niin se on varmaan se suurin ongelma. Tämä paikka on aivan loistavaa. Tuolla ei ole tilaa. Happonen aivan liian vaikeaa ratkaisua hakee tähän. Ja viimeistelee. Samalla Bobi saa hapun täältä. Täysin eri maailmansa, kun mennään EM-kisoihin. Silloin jokaisella pelaajalla on todella tarkka rooli, minkä he parhaiten osaa, eikä siellä ruveta vaihtaa rooleja kesken kaiken. Nyt tulee Tero Itälä laukaus. Laukoo pallon paljon, odottaa hieman ennen kuin prässi lähtee liikkeelle. Se jäi vähän vaillaiseksi, kun ei täyttä kuvaa ollut, kun enemmän pitäisi. Nyt jää jälleen vaillaiseksi prässi, kun hän saa paikan ja laittaa pallon maaliin. Jotta lämmetelle omaa peliä, jos kuitenkin käyttää. Korsoutella Bobille loistavasti pelattu tilanne. Ottamaan valtaan 1 minuutti. Ja johtelutta käytöstä. Teppo edelleen jaksaa pyörittää samalla viisikolla. Lähetään hakemaan sieltä. Täällä alkoon lähteekin sipakodilta. Bob, pudottaako pallon? Mutta Kytölölle. Korsunov alkaa lahdesta. Hakee kuitenkin Sergei Korsunov paikan. Korsunov Intala laidassa. Jukka Kytölä, Korsunov toimiva tilaa. Siitä maaliveteen Itälössä tällä hetkellä. Oksalukkaisen pistepörssi kärjestä. Edustava kotikappuisen Vaasan kiisto. Respekt. Kyllähän se maali tietysti haluaisi tehdä. Totta kai. No sieltähän se tuli. Aivan miesten sarjassa maalivahtina. Mutta nyt tulee kahden kadypelaajan puristuksissa. He olivat Korsunov ja Itälä. Jere Itälä loukkoon ja palauttaa. Kyllähän Angeria sinne vetää liukunsa hyvissä ajoin myöskin pois. Joo, siinä pelataan aika näppärästi keskisektorille. Pelasi tuossa jo. Ja näin, Henry Lowstep aivan vapaaseen maalipaikkaan, niin Otto Niemela vetää vielä susijalan. No nyt kimpoaa pallo. Dynamolla 3 rikettä tällä puoliajalla ja Torniolla vasta 2. Oliko se vasta? No nyt tällä Korsunov takakulmaan. Kopin hinnalla pallo alas, nyt on hyvä oloinen pivotteli ja pallo aukeaa siitä hienosti ja Korsunov. Alivoima kolmikolle plus Heino Elmeri Muhoselle, joka pitää riemua vielä mukana pelissä. Kuitenkin vain 2 maalin ero, jos riemu tästä selviää ilman takaiskua, niin peli on edelleen auki. No näin, ei selviä. Kady saa puhkottua riemun kolmikon. Lintula valvasti riistää pallon rautia sieltä. Korsunovia vedetään hihastaa. Korsunov laittaa pallon maaliin. 23 sekuntia jäljellä ahdistellunakin Sergei Korsunov. Pallo yritetään antaa Kytölälle. Savolainen koppaa pallolla antaa peliäjäteen Korsunoville. Kytöläinen heti paineistamaan Korpela takaisin Korsunoville. Kytöläinen onnistuu hienosti peikkaamaan Johan Stankovicin. Korpela. Maalin edustalla on Pop. Mekasti pallo Korsunoville, joka lujuttaa puikosta sisään. Pitkänä ylhäällä olevalle Sergei Korsunoville. Itälä. Pallo jää vielä elämään. Antaa syötön maalin eteen. Korsunov kokeilee kaukaa ja Kangas hoitaa. Vanha eläinen. Vanhauttamaan Lintulaa. Lopulta tulee keskelle. Nummela. Nyt tulee hyvä katkaisu Korsunovilta. 2-1 tarjoutuu vierelle. Lintula. Lintula hänellä vastassaan. Takaisin tulee leikkaamaan keskelle. Pysähtyy kuitenkin. Tulee tukemaan uusittain paikkaus tarjoutuu vieraille. Korsunov laittaa hieman ohi tolpasta. Mito menee Rydströmiin. Korsunov kaukaa ja juuri! Korpela. Jukka Kytela. Korsunoville keskialueella. Pop ylhäällä. Korpela laittaa ohi maalista! Vaan pienestä kulmasta Pop onnistuu! Hieno rintasyöttö, mutta Kasper Kangas tulee vastaan. Hyökkäys tarjoutuu. Vielä onnistuu Korsunov ujuttamaan. Ja Sergei Korsunov lisää Karjohdon. Yhteen kolme. Potkusta Sergei Korsunov ja kaupuksen Dynamo 3 maalin karttumatkalle. Korso aivan vapaa. Ja vielä pelaa loistavasti Korsunov. Rauhallisesti kohtuussa on kova taito. Kopin, joka pari oli Mikko Kytölälle, mutta Koivumäki tulee tielle. Todella kova syötö. Koskea kukaan hyökkää ja toimittaa. Aika kovaa nousuja Jere Itälälle. Rikettä ja pitää tapahtua. Karilla kolmasta yksi hyökkäys. Koop ja Koivumäki. Korsunov antaa tämän vapaa potkun. Lähtee laukomaan maali! Suora maali melkein puolesta kentästä. Sergei Korsunovin vasen jalka puhuu jälleen kerran. Tätä on moderni yleisö saanut. Nyt on todella hyvä syöttö Mikko Kytelälle laitaan. Ja Kytölä laukoo melkein. Korpela. Kytölä, Korpela. Jukka Kytela, Arvola yrittää laittaa sinne painetta mahdollisimman paljon ja laittaakin. Sitten Korpela, mutta Lintulan kautta pelataan hyvin tämä tilanne. Korsunov. Korsunov tekee juoksun. Kytela katselee siinä mihin Korsunov juoksee. Käyttää kuitenkin Korpela. Lintula on toisella puolella ja tässä on paikka, mutta sivuverkkoon menee. Ei laitettu kauria töihin vielä. 5 rikettä GP:llä 3.40 jäljellä. Oli Olakselta vähän turha rike ehkä tässä tilanteessa. Korpela ottaa hyvin haltuun, antaa siinä vielä sitten ja Koivumäki pitää pahoin! Siinä oli pienen jatkopaikka. Loistavasti jälleen kerran Juhamatti Savolainen hoitaa sun homman. Ja nyt tullaan sitten 3-2 tulee ja onko tässä hattutemppu? Ei ole, ei ole. Stenholm. Ai Stenholmin. Syöttö on huono ja jälleen tullaan koko ryminällä ja tästä tulee. Ja näin tuleekin pallon menetys. Korpela. Ai kun mennään hyvin ohi yhdestä. Jos toisestakin. Korsonen niin toki talalla paikka, ei tule vetoa. Oras ehtii siihen eteen. Korpela. Boota ja nyt on paikka ja se on maali! Ja sen tekee Sergei Korsunov! Korsunov oli maalista. Ehti kulua. Ja jälleen maali peli. Korsunov ai kun tullaan jälleen yli. 3-2 ja tästä se... Ja siinä paljon liikkeelle, 3-1-7 pelattu, Jukka Kytola. Jälleen kerran Karin meni siinä niin. Hooppa, ja nyt on paikka ja kohti yrittää sieltä yllättää. Korpela. Kytölä juoksee tuohon, Kytölä on toiselle puolelle ja näin. Ja joukkuelleen, ja sekin on hyvä pelaajamerkki. Hooppa. Korsunov rauhoittaa Kytölä. Näin mennään alakerran kautta. Arvola juoksee siihen, mutta sitten on Kytölä vapaana.